lappalaista. Näinkö? No kerropa se nyt samalla sitten. Lappalaista kovin uskona. Niin, nyt. Tuo Pietarsaaren satamalaitoksella kertoo yksi äijä, oli jotakin tuttuja ollut sääasemalla, niinkö Kevossa ja Nuorgamissa, niin se kun ne keskukselta kyseli, että minkälainen sää siellä on, niin ne oli ensin ottanut Kevolle yhteyttä ja kysynyt, että minkälainen on sää. Ja siellä oli sanottu, että 27 astetta pakkasta. Ja niin, no joo, ei siinä mitään, oli sitten Nuorgamiin soittanut ja kysynyt, että minkälainen siellä on tilanne. Se oli, että 9 astetta. Mutta miten voi olla 9 astetta, kun Kevolla oli 27 astetta pakkasta. Niin Nuorgamilta oli tullut vastaus, että niillä taitaa olla Kevolla mittari ulkopuolella. Mökissä sisäpuolella 9 astetta lämmintä. Pikkusen viliponen ilma. Suottaapi olla. Niillä taitaa olla Kevolla mittari ulkopuolella. Joo. Saatana. 9 astetta. Ei sinne mitään, jos on jänkhällä. Ei sinne mitään! Jänkhällä. Poroja lähtee nyt ajamaan! Porokusema! Niillä taitaa olla Kevolla mittari ulkopuolella.